No joo, terve. Aloin tässä aikani kuluksi vielä tätä 029 stiiliä laittaa. Pitäisi vaihtaa tähän tuo polttoinen letku ja suodatin. Ja kalvosarja katto. Niin aloin ottaa jo polttoainetta pois ja tällä niin tuli mieleen, että no kyllä tästäkin voisi tehdä video, jos tämä jotain kiinnostaa. Niin kaadoin noin bensat tuota tankista. No, nythän se kiiltää. Ei tässä nyt saa hyvää kuvaa, mutta että kuvitellaan. Niin kyllä siellä vaan aika lailla tuota puhujuaan tuolla pohjalla. No ihan tossa keskellä näkyy. Että ei se nyt yhtään tyhmempää ole välillä, kun siellä on tommonen liru tankissa, niin korkki auki ja kaataa vaikka nuotiosytykkeeksi, niin. Tuommoista hienoa jakosta se on. Niin kuin, vähän niin kuin sahan purua. No, toi menee nyt jäteöljyn sekaan tuossa joku pikku liru. Niin kaadetaan pois. Ja. Sitten niin. Aletaan purkaa tätä. Ja tota. Tästä piti joskus sanovani tuossa noin, että minkä takia mä oon niinku näihin stiileihin vähän niinku tykästynyt, varsinkin näihin vanhoihin, niin kuin huollon kannalta. Koska siis kaikki, tai sanotaan, monet sahat on hyviä, laadukkaita sahoja. Ja jokainen kehuu omiansa, mutta että mä en nyt mitään osapolitiikkaa ala tässä lärpättää, niin kun katsoo kuinka helppo tää on tämmöstä 029-stäkin ottaa kaasutin pois. Ilmaputsari veks, kaikki on siinä niin kuin manulla illallinen valmiina. Ei tarvitse mitään vipuja irrotella täältä sen kummemmin. Bensaletku on tossa kolossa. Lähtee nyppäsemällä. Impulssiletku on tuolla takana. Kaksi ruuvia irti. Toi kaasuvipu. Otetaan pihdeillä kiinni ja naps. Se nousee tosta kolosta ylös. Kiertäseen, niin se on tuolta irti. Toi koukku. Nää lähtee nää säätöruuvien suojat. Painetaan tuosta ruuvarilla tuolta kohtaa tollain ja sitten niinku mikä mä kuvaan. Puristetaan tuosta noin ja painetaan toisella kädellä tuosta niin, se lähtee veksi. Kaasutin irti minuutissa. No, se, että onko siitä mitään hyötyä, koska ei näihin tarvitse. Tässäkin voi olla alkuperäiset kalvot ihan hyvin. Tämä pelaa täysin, mutta kun täytyy tuo polttoaineletku vaihtaa, niin sen takia tätä täytyy vähän purkaa. Ja kyllä mä nyt samalla sitten vilkaisen, kun mulla on kalvosarja, niin vilkaisen noin kaasarin kalvokki, koska käyntihäiriö tässä ei ollut mitään. Tuokin lähtee muuten tämä lämpö. Kesätalviasento on noin helppo laittaa. Ei tarvita työkaluja. Nyt se on talviasennossa. Käännetään. Pistetään hollille. Kops. Kesäasento. Kyllä siinä itävaltalainen joku inssi on suunnitellut. Kaikista paskimpia, mitä huollon kannalta, niin on nuo jonssit. On ahtaita ja en oikein tykkää. Joo. Mutta kai mä tän nyppäsin auki ja tosiaan suodattimenkin mä nyt ehdin jo poistaa tuolta tankista. Että. Mutta eipä siinä kellekään mitään näkemistä ole. Välillä muutenkin niin kuin tuntuu, koska näitä videoita nyt tuolta löytyy, on tupe täynnä, niin että mitä järkeä näitä on tehdä, mutta että jos joku saa siitä edes jonkinlaista
apua, niin se on niin kuin ihan hyvä asia. Ja sitten se, että ne ei ole suomenkielisiä, niin sekin voi aiheuttaa sitten joillekin ongelmaa. Mutta että niin kuin katsoo, niin impulssiletkukin niin on tuossa alla. Tuolla. Kun yppäsee kaasarin irti, niin kaikki jää tonne törröttöön. Hienosti tehty. Hienosti suunniteltu. Niin sanotusti huoltoystävällinen. Mutta kai mä nyppäsen ton tuolta pois, niin. Katsotaan mitä siellä on. Joo, noin se lähti, se kaasutin sieltä. Samalla nyppäsin sitten tämän polttoaineletkun sieltä pois. Tässä on uusi tiilin alkuperäinen letku. Tämä nyt on vähän muovaantunut erinäköiseksi, mutta että tämä on kova. Tämä on vähän niin kuin kivetty. Ei tästä nyt mitään murtumaa löytynyt eikä mitään sen ihmeempää, että tosta tankin läpiviennistähän se vuoti. Tai hikos. Miten sen nyt voisi sanoa? Mä uskon, kun sinne tempaseen nyt tosta uuden letkun paikoilleen, niin. Ja tää ei sitten me kuin yhdessä asennossa. Tai meneehän tää monessa asennossa, mutta että siellä on olkapää, mitä vasten toi tulee tossa. Ihan niin kuin tässäkin etkussa, niin siinä on olkapää. Ja sitten toi vaan kiepautetaan toi letku tulee tonne ohjuriin, mikä on tossa. Impulssiletkun pää näkyy tossa. Niin on helppo laittaa. Ja uutta letkua kun pistää tonne paikoilleen, niin pikkusen laittaa tohon läpivientiin. Vaikka 2-tahtiöljyä, niin se lumpsahtaa hyvin paikoilleen. Sitä voi ylhäältä päin tuosta olkapäästä niin painaa vaikka ruuvarilla. Taikka sitten niin kuin se on tää letku tuolla tankissa, niin sitten nypätä itse laitoin. Mulla on tuommoista kirurgin niin kuin sakset. Noilla se on helppo ja se täytyy muutenkin sitten riipasta tuolta täyttöaukosta pihalle, että saa laitettua suodattimeen siihen. Sen nyt saa sieltä vaikka rautalangalla nypättyä, eihän se ole mikään on. Mutta että helppo homma, niin paikoilleen. Kaasutin, tässä on aika hulppe, että jos joku alkaa virittelee sahaa, niin tämmönen Valproon. Mikähän tämän tyyppimerkki on, joku VT, tää on, joku HD. T03. Niin, että on 21 millin. Niin aika hyvin menee meinaa eväslävitte, että kun ajattelee. No, tässä ei nyt ole mulla pöydällä noita kaasariraatoja, mutta että kun ajattelee, niin onhan ne nyt hitosti pienempiä, mitä tuossa on niin kuin normaalisti. Valproon HD. Ja kun tää on vielä sitten niin ryppyläpällä, niin olisi varmaan ihan hyvä muonittaja tämmönen näin johonkin virisahaa. Pienempää virisahaa. Nyt ei puhuta mistään isoista. Mutta joo, kai mä laitan ton letkun tonne paikoilleen ja suodattimeen. Ja. Vähän tosiaan 2-tahtiöljyä tuohon läpivientiin. Liukkari on monessa paikassa hyvä asia. Ja saa tätä hommaa eteenpäin. Ei tarvitse kököillä tämän kanssa koko iltaa. Mutta homma jatkuu. No, nyt siellä on polttoaineletku paikoillaan. Oli helppo laittaa. Niin vielä tämmöinen yksityiskohta, niin kun on suunniteltu, niin tehdään tämmöinen olkapää tuohon polttoaineletkuun. Että kun laittaa tuota suodatinta paikoilleen, niin siitä saa pihdeillä hyvän otteen. Taikka sitä rautalankalenkillä, niin
sen saa hyvin tuosta takaa otettua, niin... No niin, sinne meni pihdit lattialle. Niin tommonen olkapää tehdään. Siinäkin on niin kuin joku insinööri suunnitellut, että helpottaa hitosti hommaa. Ei ne ole tyhmiä noin itävaltalaiset insinöörit ollut näköjään. Näkyykö sieltä? Ei siellä mitään näin. Paskat, eikä siellä ole mitään nähtävää. Siellä se suodatin nyt on sitten pohjalla. Joo. Ja on tosiaan nopea laittaa. Se on siinä hollilla. Kun lykkää kaasarin, niin menee väkisin niin kuin paikoille. Sama tuo impulssipuoli tuossa. Tämä on yksi syy, minkä takia mä tykkään näitä stiilejä harrastaa. Joo, mutta tosiaan. Letkussa ei ollut mitään sen ihmeempää muuta kuin kivettyyn. Tämä on niin kuin kynnelläkin, kun painaa. Kivettynyt vaan. Sen takia se tuolta välistä sitten niin kuin tärinässä niin lykkäsi sitä bensiiniä tuohon tankin päälle. Joo. Kyllä. Jaha, mä pilkasen tuonne kaasarin sisälle. Kai mä siihen kalvot vaihdan. Ensin täytyy kyllä niin paineistaa se. Silloin näkee, että pitääkö neulaventti. Neulaventtiili pitää, mikä nyt röhtäyttää. Neulaventtiili jos pitää, niin mä en vaihda sitä suotta. Siinä ei ole mielestäni mitään järkeä. Että. Mutta että. Tarttepi vilaasta. Se on kiva hapettunut toi. Pensalet kun lähtee. Se on mennyt tommoseksi. No juu, on mitä on, mutta että mä nyt paineistan sen. Katso mikä se on ja sitten vaihdetaan tuo säätökalvo ja pumppukalvo siihen. Jeje, jatketaan. Eipä tämmöstäkään ennen osunut. Tuossa on kansi löysän. Ja pumppukalvon kansi on löysän. Kuplii tuolta välistä. Ja paine laskee koko ajan. Aivan mielettä. Ihme on. Täytyykin. Katsotaan saamaan sen tosta. Ei se onnistu. Se täytyy... Nyt mä kiristin sen, niin se vieläkin vuotaa tuolta välistä. Aika mielenkiintoinen. Hiljaa laskee paineet. Onko sinne jäänyt vanhat tiivistäjämät väliin? Se täytyy ottaa auki. Kyllä tää on ihan ehdoton tämmönen kaasaripumppu kyllä. Meinaan niin. Täytyypä vilaasta se. Mitä siellä kannen alla on? Katsotaan. Ei siellä nyt mitään ihmettä. Pikkusen on tuommoista putua ja roskaa niin kuin aina kuuluukin noissa. Ja katsotaan se toi. Ei tääkään nyt niin. Tossakaan nyt niin paljon mitään. Jämiä on. Jäämiä, että. Kyllä siinä vaan jotain likaa on. Pistetään uusi tiiviste ja uusi pumppukalvo, niin eiköhän se sillä lähde. No tuolla on, näkee, tuossa yläreunassa, niin siellä on kyllä paskaa, mutta se on suora reikä tuosta noin, että siellä saakin olla. Joo. Ja sitten tosiaan, niin ennen kuin laittaa uudet tiivisteet, niin vähän liottaa niitä VD:ssä. Niin lähtee heti pitämään. Niin parempi silloin.
Lähdetään tuota paineilmaakin tuohon. Joo, jatketaan. No niin, nyt se on vaihdettu. Tuossa on noin vanha tiiviste ja säätökalvo. Vähän erikoisen näköistä materiaalia. Tuommoista saakelin repeliäistä. No, ei se ole veli. Nyt siellä on uusi tiiviste. Tuosta reunasta näkyy. Ihan pientä kuplaa. Mutta että kun katsoo, niin paine pysyy ihan ok. Toi menee varmaan kiristämällä. Hetken pimeys tuli katsojille. Nyt mä kiristin sitä. Kyllä se just tulee kuplaa, mutta että kun se saa polttoainetta sinne taakse, niin vuoto loppuu, koska tämä VD on kyllä niin säälimätön, että se heti näyttää ja kun katsoo, niin painealenema on todella mitätön. Elikkä en tee sille sen ihmeempää. Nyt otetaan säätökalvo auki seuraavaksi. Vilastaa mitä siellä on. Tuossa on uusi tiiviste siihen ja siinä on uusi säätökalvo. Noita kikkuloita ei tarvita, kun se pitää. Sihti oli puhdas, ei tarvinnut vaihtaa. Nämä menee miljoona laatikkoon noin loput. Joo, kyllä täälläkin niin kuin vaihdon tarve on. Kyllä on niin venynyt toi säätökalvo, että ja oli hiton piukassa tää kansikin. Niin tää on, ennen kuin alatte hakkaan tonne väliin millä taltalla, niin ottakaa tämmönen pieni ruuvari. Laittakaa se tohon reikään ja väännätte. Naps, niin se nousee toi kansi sieltä ihan niin kuin itsekseen ylös. Meinaa vaan, moni tietää tämän, tuohon vaan ruuvaria väännätty. Se lähtee tämän napahtaa pois. Ilman mitään naaman ilmeitä. Mutta hienosti on kyllä venynyt. Se vaihetta. Lähetetään tuosta sinne uusi. Noin päin vielä. Joo, onkohan mulla nyt? No joo, nyt mä kuvaan ihan mihinkä sattuu, niin vaihdetaan toi kalvo tonne. No juu, tulihan nyt tämmönenkin eteen, nyt ei vaihdettukaan säätökalvoa. Tuossa toi vanha tiiviste, säätökalvo on venynyt. Tässä on uusi, tuossa on uusi tiiviste. Toi on väärinpäin. Siinä on käynyt näköjään tehtaassa, missä tää on tehty. Tämä on mennyt väärinpäin. Se kuuluu toi ritillä tonne niin kuin tonne neulaventtiilin puolelle. Ihan niin kuin tää on tässä. Elikkä tää tulee niin kuin tossa on noi ohjurit. Hitto, tää on hankalaa kuvata. Tulee tohon tolla. Toi ritillä tulee neulaventtiilin päin. Tässä se ei onnistuiskaan. Se jäisi ulkopuolelle. No ei se mitään, kun tämä kerran toimi, niin kasataan tuolla vanhallassa. Eihän siinä mitään. Ja neulaventtiilikin pitää, siellä on paineet päällä, VD:tä tuolla neulaventtiilin päällä, niin se näkyisi, jos kuplis. Se ei kupli, polttoainepintaa mä vähän laskin. Se oli korkealla toi, se kuuluu olla tasan tuon tiivistepinnan kanssa. Niin nyt se on tasa, se oli tuon lipareen verran korkealla, eli vajan millin korkealla. Se kasataan tuolla vanhalla ja noin laitetaan sitten tuon miljoonalaatikkoon. Ei ole ennen tämmöistä käynyt ja heti perään kävi just tällä. Eipä siinä mitään. Se pelasi ihan hyvin tollakin. Elikkä vaikka se nyt on venynyt, niin kai se näillä käyttötunneilla sitten pelaa. Ja täytyy tilata uusi tiivistesarja siihen, kalvosarja. Se ei nyt monta euroa maksa, kun sen tuota Kiinan puolelta tilaa.
Suomessa se maksaa jonkun parinkympin paikkaa. Voi helvekko. No, tämmöistä sattuu ja tapahtuu piireissä, jossa harrastetaan. Mutta ei mitään, mä laitan ton nippuihin. Se on sillä hyvä sitten. Jatketaan. No joo, nyt se olisi taas tilhinipussa ja kaasutin paikoillaan. Ja kaikki toimii, läppä aukee täysin auki. Huikka pelaa niin kuin pitääkin. Ja vähän kaasu päälle, se on tuolla se namikka. Ja tuosta kun laukastaa, niin se on käyntiasennus. Yes. Mutta tää on vielä niin kuin kattelin tätä, niin lähemmä saisin sen teille näkyviin. Tää on todella erikoista ainetta. Ja tää on venynyt tää pumppukalvo ihan ihmeelliseksi. Aika uuden näköistä. Ei tule ihan heti mieleen, että olisi ollut tämmöistä materiaa. No eihän siitä tiedä, missä Indokiinassa toi on tehty. Ja tää tiiviste on niinku vanhaa saappaan vartta. Aika erikoista ainetta. Olisi ihme, että se ei oikein pitänyt. Mutta nyt se pitää roskiin itseänsä seuraavaksi. Joo. Joo, en tiedä, oliko tästä nyt sitten kellekään mitään sen ihmeempää hyötyä näitä videoita nyt, kun on toi netti muutenkin täynnä, mutta että josko tästä nyt kattois vaan, kun ei meinaa mennä kierteellä. Nyt se meni. Jos siitä nyt joillekin oli jotain hyötyä, niin painakaa no sitten vaikka peukku. Ja jos siltä tuntuu, niin ettekä ole tilannut vielä tätä kanavaa, niin pistäkää tilauksen. Nyt kun sanoo tällään, heti lähtee 5 tilaa. No, niitä tulee ja menee. Sillä ei maana mitään. Mutta nytpä on ainakin sitten tämä stiilisaaka niin saatu päätökseen. Huomenna bensatankkiin, laippapaikoilleen, koekäyttö ja sillä hyvä. Kaasari on paineistettu nyt muutamaan kertaan, bensan pinta säädetty. Pumppukalvo vaihdettu, pumppukalvon tiiviste vaihdettu, bensaletku vaihdettu. Joo, niin eiköhän sen pitäisi olla sitten ensi talveksi. Polttopuu savuttaa taas niin kuin ihan omiansa. Joo, mutta tämmönen video tuli tällä kertaa, että kiitos, jos pysytte tähän asti mukana. Mutta eipä siinä mitään, näihin kuvia tunnelmiin. Moikka!